No niin, hei oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin, ja nyt ollaan taas pitkästä aikaa Crypto Mining Simulatorin parissa, ja tätä oikeasti toivottu tosi paljon edellisen videon kommenteissa, mutta nyt me tehdään semmonen juttu, että me mennään sinne pelin pariin ja ruvetaan mainaamaan bitcoinia. Niin, nyt ollaan päästy tänne, ja viime kerralla me rakennettiin tosiaan tää 18 GPU rigi, missä on 3090 ja saatiin aika hyvät mega hashit tohon. Ja viime videossa mä lupailin, että asikkeen lähdetään ostamaan, ja mä oon nyt mainannutkin tohon 72 000. 72 tonnia. Ja jossain videossa mulle sanottiin, kun näitä, niin näitä mukkulaan pystyy ostamaan tästä. Mä en tiedä, kyllä vaan mä en edes tiennyt, että näitä voi ostaa vittu, näitä räkkejä. Ei mulla ollut mitään kärryä oikeesti, vaikka mä oon pelannut tätä peliä 20 tuntia, niin mä en edes tiennyt, että näitä räkkejä voi ostaa. Mutta herranjumala, mehän ostetaan yksi räkki tonne. Räkki tonne, mihin se tuli? Se tuli tähän. Herranjumala, se on iso. Mehän laitetaan tähän seinälle tää räkki. Oho! Hei, eläpäs nyt kaadu vittu. No voi vittu nyt. No olkoot vittu siinä, kyllä se ihan hyvä on. Mut tosiaan, nyt meitin täytyis katsoa näitä asikkeja, eli 1500, 800, 1600, aika vähän THS kyllä. Käytännössä varmaan paras on tää 110 THS, 3250 wattia, 3,5 tonnia. Eli saadaan muuten aika vitun monta. Oikeesti aika helvetin monta näitä. Joten ei mitään muuta kuin vaan rämpyttelee näitä. Ei tässä oikein mitään muut vaihtoehtoa oo. Rämpytetään tähän nyt jonkun verran näitä ja käydään laittaa siihen räkkiin niitä. Vähän siistimmäksi, ettei se oo sitten ihan hirveä kasa, joten ostetaan tästä nyt muutama. Itseasiassa Meitin rahathan loppu jo. Vittu, sehän loppu nopeasti. No kyllä me nyt muutama asiikki siitä saatiin. Vittu, montahan näitä nyt on. Mut laitetaan nyt ihan ensimmäisen tähän räkkiin näitä nyt. Siis nyt mä rupesin tässä just katsomaan, niin emme saada 72 tonnilla perkele tätä helvetin räkkiä täyteen. Mä nyt oikeesti legit luulin, että me saatais nyt edes täyteen tämän, mutta ylärivi jää kuule tyhjäksi. Näyttää kyllä vähän orvolta nyt. Montas näitä on? Tasan 20. Tasan 20, mutta nyt hei, tehdään semmonen juttu, että laitetaan Launch OS näistä kaikista. Muistaakseni se on just näin helppo. Laittaa nää päälle. Mä en muista, mun täytyy ehkä tuolta koneelta käydä vielä itse asiassa ne varmaan laittamassa päälle. Jos se nyt ihan väärä se on, koska mulla ei nyt ainakaan mitään THS tonne ylös tuu. Mutta nyt ne on ainakin päällä. Käydään kattoon täältä ASIC. Joo, mun täytyy vielä starttaa ne täältä. Mun täytyy ne vielä starttaa täältä, mutta eihän tää nyt ihan hirveä homma kyllä. Täältä vaan laittaa rämpytelle näitä, niin tää on helppo homma. Helppo kuin heinänteko niin sanotusti. No niin, nyt on 110 THS. Mä en muista, pitääköhän näitä jotenkin, pystyköhän näitä kellottaa jotenkin. En mä kyllä muista yhtään, mutta nyt ne kaikki on päällä. Meillä on 2200 THS. Ei kyllä vitunkaan hajoa, että kuinka paljon se sitten niinku on. Mutta nyt niitä asikkejakin on tuossa pyörimässä ja sieltä rupes bitcoinia tulemaan. Itse asiassa voisin laittaa vielä tuo 10x speedin päälle, niin ei me vittu 3 valovuotta. 1800 näköjään saatiin tuolta. Me saadaan vielä muuten muutama asikki tuolta ostettua. Ei kun itse asiassa yksi asikki. Kyllähän me yksi asikki nyt käydään ostamassa. Laitetaan se tonne ylähyllylle näin ja laitetaan sekin päälle. Vittu, onko se siellä vatkaa, saatana. Ja nyt avataan tää asikki täältä näin. Itse asiassa mihin hemmettiin se oikein tuli. Tuliko se tuli? Joo, se tuli tänne ylös. Sekin vaan start sitten vaan.
Eiköhän se tästä. Katsotaan näitä muita rigejä, täytyykö näitä jotenkin päivitellä. 14% jo, ei hätiä mitiä. No, tässä rupee vähän olee jo. Vähän rupee jo olee. Tässä vähän sama. Ei olla vielä mitenkään pahasti. No, tässä itse asiassa ruvetaan kyllä olemaan jo aika siinä ja siinä. Entäs tää? Tää me silloin jo päivitettiin. Mutta mikäs tää oli? Tässä on RTX 3080 Ti:tä, joo, ja sitten RX Vega 56. Joo, me voitais itse asiassa myydä nää nyt. Se on mikä riki se näistä on? Se on itse asiassa tää riki. Tää riki itse asiassa, joo. Me voitais itse asiassa tää nyt shut down. Otetaan nää näytöohjelmat pois tästä ihan vaan sen takia, että näistä saa vielä jotain rahaa. Toi 60% ja 70% on aika semmonen jo, että se on kohta finiitto. Otetaan nyt, että me otettiin oikee. Joo, näytettiin oikein. Ja millainen 1600 wati. Näistä saa vielä vähän jotain rahaa takaspäin, niin voitais ne myydä vielä tosta. Niin, ostetaan tohon tota. Otetaan toi. Ostetaan siihen vaikka käden katto, siinä 1600 watin poveri. Niin mahtuisiko siihen vaikka noita RTX 3080 Ti:tä. Ei kyllä ihan mahdu, mutta tota, jos me ostetaan siihen 2,5 tonnin poveri, niin sit kyllä mahtuu, joten me voitais itseasiassa päivittää siihen tuo poverikin samalla. Tää nyt tuo helvetti, ei sillä kuitenkaan mitään tee, niin laitetaan se toho. Ja, joo, nyt siihen saa ne tota, noin hommat. Joten aika hyvin tulee tuota Bitcoinia. Voitaisiin nyt ottaa noi. Ja tosiaan bitcoinit pystyy myymään tältä tradeista nyt vaan. Ja paljonkohan siitä tullaan, mä en yhtään tiedä. No 500. Eiku 5 tonnia kun siitä tuli. Eiku 5 tonnia siitä jo tuli. Aika nopeesti sitten. Jos miettii, että tossa ajas mitä tässä nyt meni ja saatiin 5 tonnia, niin kyllä se toi 2300 THS nyt aika nopeesti sit kyllä tuota massia kerryttää, joten tuota, ostetaas 1, 2, 3, 4, 5 ja 6. Me saadaan just 16. Nice. Eli me saadaan tää rigikin käyntiin tästä nyt helposti vielä. Eli laitetaan näyttikset tuohon noin, niin saadaan tämäkin pyöriä. Ja itse asiassa vähän enemmän megahässöä mitä alussa oli, koska nyt tää on full 3080 Ti. Ja se, miksi mä en nyt laittanut 3090, niin vähän vaihtelua. Ei nyt jokainen rigi tarvitse olla 3090 rigi. Niin eikö ole ihan hyvä, että on välillä vähän jotain muutakin. Launchataan tosta toi OS. No, haloo. Noni, noi. Launchataan toi OS ja käydään vähän ylikellottelee massa kuule. Jees, jees, oo. Ja se oli muistaakseni toiko? Kyllä. Ja tänne laitetaan nää ylikellotukset sitten. Tosta vielä kuule viimeinen rigi ylikellotukseen, niin ei kulu noin näytöohjelmat niin paljon. Saatiin siitä muutama megahässi lisää tohon. Nyt näyttää ihan hyvältä kyllä tää Ethereum jo. Jos me vaikka 5 tonniin se saatais. Meillä on 80 000 wattia. Ei herran jumala, toi olisi ihan järkyttävän määrän niinku oikeesti oikeassa elämässä, mutta täällä niinku toi kulutus ei oo paljon mitään oikeesti, joten toi nyt ei sillei oo mitään merkitystä, että kuinka paljon. Me ollaan saatu tässä ajassa 2.7 Ethereum, melkein 3. Aika mukavaa tahtia noi tulee. Ja sit myydään noin, niin saadaan tuolta vielä 15 kiloa näköjään. Aika mukavasti kyllä, aika mukavaa tahtia kyllä tulee. Aika mukavaa tahtia kyllä tulee. Me voitais kyllä vielä koittaa sillä lailla, että me saatais toi ylärivikin tosta täyteen, niin ei näyttäis noin hemmetin orvolta toi homma. Meidän ostaa muutama asikki lisää, katsotaan tota. Kyllä me nyt olla 17 000 saadaan ihan mukavasti. Melkein saatiin toi. Ei helvetti, tässä menee kyllä kauan. Mä nyt päälle vielä. Laitetaan näin nyt vielä päälle. Mitä vittua noin vatkaa tossa saatana? En mä tiedä.
Nyt käydään vielä laittamaan täältä tota, ne tuli varmaan ylimmäksi just. Jees, hyvä nää tuli ylimmäksi, niin ei tarvitse etsiä niitä tuolta mistään perseestä. Laitetaan ne päälle vielä, niin saadaan mukavat THS siihen vielä lisää. Saatiin ainakin 400, vähän reipas. Melkein 10 000 wattia jo, ei ku hetkinen. Ei ku 100 000 wattia vittu. Mä osaan kyllä laskea ihan helvetin hyvin näköjään. Laitetaan vielä muutamat tosta. Ei paljon enää puutu, että saadaan koko rivi, niin ei näytä enää niin orvolta. Kattokaa nyt tää vatkaa saatana koko helvetin. Mitä vittua? Hei, elekääs nyt tulko sieltä ulos, saakeli. Ihan rauhassa vaan, menkää sinne niin. Sinne niin vaan joo, ei tarvitse nyt ihan hyppiä silmille kuitenkaan. Laitetaan vielä noikin tosta päälle tuolta start. Noi. Siihen mahtuu ehkä joku 3 vielä. Joo, tuolta toi viimeinenkin menee aika tiukille nytten, mutta tota, nyt me saadaan tää ihan täyteen, niin ei näytä niin orvolta. Eli tuolta, sitten tohon ja sitten vielä viimeinen tonne. Vittu, että tää muuten vatkaa. Ei hele, mitä vittua nää oikein tekee? Miksi nää vatkaa näin paljon täällä hyllyssä? Mitä vittua? Elekä nyt perkele syliin tulko. Ei saatana, nyt pysykää siellä hyllyssä, helvetti. En tiiä saatana, toivottavasti nyt siellä. Ei vittu, ei ne kyllä pysy siellä. Hei nyt. Nyt vittu ihan rauhaa, älkää tulko syliin, helikutti. Ihan easy nyt. Nyt se ei vatkaa enää niin paljon. Noni. Laitetaan noinkin tolleen. No ehkä se siitä. Nyt laitetaan vielä activate tosta noin. Lasketaan nyt monta näitä vittua. 30. Herran jumala, että on muuten paljon. Meillä meni rahaa tähän 105 000. Miettikää, me ollaan nyt käytetty 105 000 näihin asikkeihin. Ja meillä meni just äsken joku 200-300 sähköä. Onko se niinku päivässä? En mä tiedä, vai kuukaudessa? Ei hajukaan. Mutta siis käytännössä miettikää, nämä asiklouhijat nyt on maksanut saakeli meille 105 000. Ei saakeli. No, ainakin nyt voidaan louhia sitten bitcoinia oikein urakalla hemmetti. Ja muuten tulee aika mukavaa tahtia kuule. Mut hei, en mä tiedä. Nyt te päätätte, mitä me tehdään nextissä videossa, koska meillä on nyt aika hyvät asiklouhijat tässä ja meillä on aika hyvät Ethereum-louhijat. Niin päättäkää, mitä me tehdään. Tehdäänkö me isompi Ethereum-louhinta vai ruvetaanko me lisää päivittää näitä asikkeita? Kertokaa, te päätätte tuo kommenteissa nyt. Joten tota, ei mitään. Seuraava video, heittäkää ihmeessä peukut ja se on ensi video. Moro.